Järvenpää. Järvenpää. On tämä hieno paikka. Jos ei ole muuta tekemistä, niin ainakin voi pulahtaa lokakuussa Jääjärveen, Tervanokan uimarannalla. Voisi tämä olla vielä parempikin paikka. Tässä olisi muutamia ideoita. Kävelijöille ja fillaroijille etuajo-oikeus. Kadut takaisin. Autoilla ne ovat vain lainassa. Lisää kerrostaloja, lisää vuokra-asuntoja. Joukkoliikenne kuntoon, raiteille ja busseille. Haluan kauniimman kaupungin. Allopin näköisiä harmaita betonikuutioita ei tarvita enää yhtään lisää. Köyhimpiä puolustan aina. Kunnan pitää tarjota palvelut ja pitää huolta asukkaista. Myös kulttuuri- ja liikuntapalvelut kunniaan. Olen Oula Hyrske, 30-vuotias kulttuurituottaja ja 4 lapsen isä, syntyperäinen järvenpääläinen. Vahvalla kutosdivari-kokemuksella irtoaa myös futiskikat. Paikallispolitiikankin kikat on tullut tutuksi jo 10 vuoden ajalta. Nyt olisi aika päästä valtuustoon vasemmiston ehdokkaana numerolla 162. Mutta jos en voi uida, niin se ei ole minun vallankumous. No, ei tässä nyt ehkä ihan vallankumousta olla tekemässäkään, mutta parempaa järvenpäätä kylläkin. Anna äänesi. Tässä minun näytteeni.